Tervehdys YouTube! Jälleen kerran mainataan. Nyt kävi taas sitä. Mä odotin tän kivatin mikrofonin pois päältä. Elikkä mä menin otin lainan. Otin ison lainan. 270 jotain tonnia. Ihan liikaa. Nyt on aika kiire saada sitä takaisin. Elikkä mä menen ostaa nyt tän ison tankkerin. 14 tonnia, yksi kappale, kiitos. Me ostettiin siis kaikki muut, paitsi me ei saatu tuota puskutraktoria eikä tätä isoa excavatoria. Eli pikkusella täytyy päästä liikenteeseen. Me ei ole keksitty mitenkään, millä me saadaan niitä tilataan. Saadaan niitä liikuteltua paikasta paikkaa B. Täällä on meidän juice box. Confirm. Juiceboxit ja kaikki on tuolla, mutta kun me ei tiedetä. Se on joku lenkki. Siellä on lenkkejä, mutta me ei saada mihinkään kiinni. Ehkä saadaan excavatorin kauhaa. Sitä mä en ole vielä saanut niinku selville, että tuleeko se siihen kiinni, vaan miten me saadaan liikuteltua noita. Ne on nyt siellä meidän mestassa. Kaikki leviällään. Ja nyt mä tulin tänne vielä ennen kuin päivä vaihtuu. Ennen kuin tulee lainasta ensimmäiset maksut, niin ostan kaiken näköistä. Mitä me voitaisiin tarvita? Otetaan noita 8. Ämpäreitä meillä pitäisi olla. Joo! YKK ne. YK. Perhana. Äkkiä. Itse asiassa. Iso traileri. Saadaan täältä niitä nostolenkkejä. Onpa se hyvä, että mä tulin tänne. Koska mä olin siellä jo tuolla kaivurilla ja autolla ajoin päin ja koitin työntää niitä. Ja tästä me saadaan nämä kyytiin. Päästään vähän liikuttelemaankin tavaraa. Ja. Taas nää muovikilkkeet sitten tonne auton puolelle. Tonne. Mitä muuta me tarvitaan? Mä oon ostanut kaikkea. Tuo 300 tonnia saa ehkä just kaikki muut paitsi ne kaikista isoimmat laitteet. Ja elikkä me täytyy nyt seuraavaksi sit maksaa se laina pois. Ja me saadaan uutta tavaraa lainaa. Me pitäis pystyä sitten näillä kaikki ne, mitä mä nyt tästä ostan, mä jää kuitenkin joku ostamatta, koska sit kun rupee laina takaisinmaksu alkaa, ropistaan aika nopeasti miinuksen puolelle. Eli nyt, saako noita ostettua? Ei. Mikä toi on? Ottaa niitä 4. Vettä. Meillä on siellä kyllä, ostetaan silti. Tää yksi tommonenkin. Sähköä meillä on ihan varmasti on tarpeeksi. Herrykannuja, nesteitä, pulloja. Mesh grills. Mä tarvitsen niitä enemmän, mutta otetaan 3. Sitten me tarvitaan nyt mattoja. Vai. Äkkiä tavarat autoon. Hyvä. Hyvä. Eli on yhtä tavaraa siirtely. Yhtää tarvitaan, mitä nää on, mihin näitä tarvitaan, mutta pakko ostaa kaikkiin vielä, kun on hiukankin rahaa. Siirrytään isojen poikien liigaan. Eli nyt on vaan velkaa. Ja tämänkin teille tarjoaa Finvera. Mobile Wash Plat. Meillä on tommonen, meillä on tommoset, meillä on tommoset, meillä on tommoset. Mikä tää on? Magnetic Trailer.
Ostetaan yksi semmonen. Noit meillä on. Miners Moss. YKK-NV6. No, mikäs se oli? Tommel Chaini. K1. Meshi. Ei mahdu yhtään. Tossa. Letkua. Ei mistä tarvita. Ja nyt vaan ostetaan. Trailer slot is not empty. Move trailer. Meidän pitäis mahtuu sinne. Menekös? Ei joku. No on tässä vielä aikaa. Tässä on muutama tunti vielä aikaa. Ostetaan se magnetic trailer. En mä osaa ajaa tätä. Joo. Eikö muka koukkua tarpeeksi lähellä? No nyt on. Hei traileri, mihin sä oot matkalla? Nyt. Ei. Mene nyt siihen koukkuun kiinni. Voisitko ystävällisesti mennä nyt siihen koukkuun kiinni? Miten? No käyhän se tietenkin noinkin. Ei lainkaan huono. Nyt me saatiin se ainakin pois siitä. Me saadaan traileripaikalle tavaraa. Noin. Noni. Traileripaikka on tyhjä. Nerokasta. Siitä. Osto. Päkki. Siellä alkaa pojatkin heräilemään just sopivasti. Täytyy saada tavara kyytiin. Tää on tämä jakso tänään vielä loppuun asti, niin sitten seuraavana päivänä minun täytyy lähteä sitten. Ei nyt ihan vielä, mutta saadaan nää romut tonne meidän camp tai paikkaan, niin varmaan sitten ne ruvetaan rakentamaan ja ehkä siinä paikkeilla niin täytyy sitten lopetella, että päästään No, mataanko toinen pysyy kyydissä? Kyy se siinä pysyy. Sitten. Akkuja mä ostanut, sähköjohtoa, noita mä ostanut. Näitä. Washplant Springs. Vaikka 4. Noit mä haluun yhden vielä. Noit mä haluun vielä. 2. Noit pitäis olla. Kaikki pitäis olla. Akku on ja noita on ja tarvitaanko me duct tapea? Ei tarvita. Kyllä nyt meidän pitäis olla kaikki. Täällä oli vielä jotain. Pikkei suorattimia, lapoi, telaketju, filtereet. Voitais ostaa pari waterfilteriä tuosta noin. Ja sitten devade. Nyt meillä on sitten kaikki. Ehkä. Saadaan tuosta noin. Me tarvitaan tää peräkärry joka tapauksessa messiin, koska tässä peräkärryssä on noin nostokoukut, niin sillä me saadaan siirrettyä me niitä meidän laitteita sitten siellä mainauspaikalla. Tuo tuonne ja tosta mukaani. Aa, kyllä se siellä pysyy. Miners mossia mukaan. Pari granaattia, ei mitä nää ole. No. Noin.
Nyt on näistä. No ei oo pakko. Eli mitä toi vaatii? Ämpäri. Ei. Ei. Päällä. Zeta. Käkkäri pois. Tulee täydellinen suoritus. Aivan täydellinen. Ei parempaakaan suoritus voi tehdä. Ja päin laatikkoa. Päin laatikkoa. Juus luki jossain kohtaa. Ei. Tää nyt suju. Tosta sitä on hyvä vetää. Olisiko se nyt paikalla? Ainakin tosi lähellä. Se sitä nyt saa. Mikä tässä nyt on? Pitääkö vastaa uudet traileri? Ketjukin rakkuu nätisti tuo peräs. Annetaan taas pieni pusku tolla. Noin. Eikä nyt meidän auto jää jumiin. Tulee nyt peräkärry. Yö tulee. Meidän täytyy päästä tavaroiden kanssa, ketjujen kanssa, että me päästään mainaan kultaa. Tässä nyt on aikaa, mitä pitkastellaan. Tätäs toi ketju nyt sivuun. Saataanko me työnnettyä tätä? Jotain tapahtuu. Missä meidän auto nyt on? No nyt. Nyt. Oho. Tosta ketju messii. Uuset messii. Putosko mitään muuta? Hei, ketju. Laitetaan sit on etureunaa sitten. Noin. Sitähän minäkin. Silloin menoks. No niin, eli meidän pitäisi saada sitten noilla ketjuilla se kiinni siihen kauhakuormaajaan ja kauhakuormaajan avulla sitten siirtää niitä paikoille. Nyt ideana on lähteä heti tekemään kunnolla massia, pätäkkää, kuutaa, kunnon shittiä. Saadaan vähän niinku actionia tähän touhuun. Me voidaan sillä ei se ole puskotraktori, vaan se on sillä, onko se nyt kauhakuorma, ja sitten, mikä se on, kaivuri ja kauhakuorma, en minä näistä tiedä. Sillä oranssilla laketaan sillä tekemästä, otetaan se iso keltainen ja ruvetaan sillä kauhomaan enemmän, siellä mahtuu kauhaa enemmän tavaraa, niin me päästään sillä työntämään shittiä siihen vehkeeseen. Ja sitä kautta saadaan nopeammin sitten enemmän kultaa, toivottavasti. Saadaan maksettua toi parisataa tonttu pois. Ja sitten ruvetaan siirtämään ehkä sinne kakkospaikkaa tai mainataan tää aika tyhjäksi. Mä käytiin tossa edellisjaksossa, vai viime jaksossa, niin tutkimassa vähän miltä... No. Miltä näyttää noi... ne mestat.
muut mestat. Ja ei niistä ollut oikein. Ehkä ne oli, toinen oli vähän isompi se. Me ei päästy edes sinne yhteen. Me vuokrattiin se sitten kyllä, mutta en mä tiedä oikeastaan mitä sinne pääsee. Mutta nyt kuitenkin tarkoitus olisi vaan tehdä massia petäkkää ja sitten odottaa, että pelissä avautuu toi viimeinen mesta. Mä halusin sinne päästä. Se oli joku Nighthawk. Mutta kattokaa mikä siellä on. On siis, mä menin ostaa viime jaksossa silloin kun mun mikrofoni oli poitta päältä. Koska olin idiootti. Käkkäri siihen. Kärri irti. Seis. Fuck juuten. Mitä? Jaa niin mun. Autossa valo päällä. Minkä toki täällä palaa valo? Autossa valo päällä. Otetaas aamu. Good morning! Meidän kärri on siellä. Kärristä me tarvitaan toi. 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 Tämä. Mä haluan eka. Tämän. Noin. Shakeriin työnnetään tätä kautta tavara sisään. Joo. Otetaan siirtää toi shakeri nyt ainakin oikealle paikalle ihan ensimmäisenä. Ja toi. Otetaan se tuohon. Me tarvitaan. Antaako tuossa oli jotain vetolenkkiä tuossa meidän. Usk drag drag. Tuollakin on. Okei. Okay. Onko tässä mitään, mihin me saadaan kiitavaraa? On, tuolla. Saadaan vedettyä se. Hyvä idea. Käytetään tätä, koska tää on aivan järkyttävästi nopeampi. Oho! Kyti. Otetaan toi kauha ylös. Ärää. Ja teetä. Noin. Vedetään tosta vähän lähemmäks. Hypätään poies. Täh. Päivää. Täytyy näin tästä varmaan lopetella. Meille tuli vieraita. Ei mitään. Seuraavassa jaksossa katsotaan noin paikoilleen. Päästään tekemään enemmän kultaa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on morjesta.